persmäkeläisistä tulleet. Kyllä minä teet molemmat näin jo aikaisemmin täällä junassa. Älkää yrittäkö siinä hämätä. No, valla. Meillä kone ryysis siellä toisella, niin sopiiko, että mä pikkasen tässä istahan tähän. Ei haittaa, se on aina hyvä, useampia haittaa. On tämä tyttö niin päissään, että ei tässä huomaa vaikka mitään tehtäisiin. Tiedätkö, kun ei ole ketään ihmistä, kenelle jutella. On niin tyhjä ihminen, mä tiedän, kun sä katot mua, kun... Katot mua, kun markan raha.